Joo, olen pilkkinyt yli 35 vuotta haarukka-vavalla. Ja ajattelin, että teenpäs itselleni kuitenkin perinteisen vavan. Ja pilkitään sillä. Ja tässä on tulos. Eli tässä on haarukka-vava. Nämä on kuitenkin kumpikin on apassi päällysteeksi, mikä on lämmin puu kädelle. Esimerkiksi luovuttaa käden lämmön takaisin ja pakkasella hiki meinaa joskus tulla. Mutta annas olla, annas tuo pois tuo haarukka. Mutta sitten tämä ongittaessa, kun kala iskee, niin hangelle kun heitän, ei pirulainen, sitähän pitää houkutella pois sieltä tulemaan ja joskus jopa käydä hakemassa, kun se ei suostu tulemaan. Niin sattui vastaani yhdestä kaapista suppila. Mehuvako lie vai mitä liruteltu sille ja aha, tässäpä se on. Teinpä siitä itselleni sellaisen vehkeen reiteen laitettavan, että vapaa siihen kun rupeat nostamaan kalaa. Sitten näitä tuntuu vähän niin kuin tämä yksi versio liian vähältä, niin tein toisen. Löysin suppiloita tuolta yhdestä varaosaliikkeestä, mikä oli tähän hommaan minusta erittäin sopiva. Ja tästä syntyi tällainen. Ja tyttäreni varasi tämän itselleen. Tässä on, näissä otan tämän alkuperäisen, niin pannaanpas tuo onki pois tuosta. Kiinnityksessä on tästä venyvä mitä lienee nauho, no tää on kyllä ostotavaraa. Sitten nämä lukot on vanhasta reppulasta sun muista jätetty, eli kierrätystavaraa. Sama kuin tässä on tämä puuosa käytetty apassissa, on laatosina jossain ollut. Sitten tässä on myös henkselistä otettu tämä lukitus tässä, että pystytään lukittamaan tämä, että se ei kuitenkaan jos tuo toinen pettää. Saattaa ukolta ruveta housut tippumaan nyt kun hekseli on tällaiset tullut. Mutta otetaanpa sitten kolmas versio. Nuo oli perusmalli, sedan-malli ja nyt tässä on sitten deluxe-malli. Mitä tulen itse käyttämään onkiessani perinteisen. Eli tässä on systeemi, että tämän asentoa pystytään muuttamaan tarvittaessa. Ja laitetaanpa tämä kiinni nyt. Tuosta tapahtuu noin. Tämä on säädetty minun jalasäädön mukaan. Eli nyt on näin. Nyt onkin asento. Otetaan me vapaa. Tämä nyt ei ihan havainnollista, koska en päästä tuota siimaa irti tuosta, mutta sitten kun me ongimme, tuo ehkä vähän alempana on sopiva. Täytyy jokaisen osata mitoittaa sen itse ja minulla on onkiaseto tämä. Nytpä se tärtti otti ja tipahti pirulla. No, annahan mennä takaisin. Kala äkkiä tuonne ei kukaan näe. Se on tärkeää, että naapurina miten iso ja minkä väri. No niin, ja sitten tehdäänpä avannonvaihto tässä, kun se pilkki on laitettu tuonne takaisin. Nyt me kelaamme ylös. Ja sitten tässä nyt tehdään näin, että itselleni on tässä vavassa on täällä rengas, mihin laitan mormuskan ja sitten tuossa on vavan päässä hahlo tehty, mikä on pyöreä mallilta ja kelata se tiukolle
ja laitetaan vapaa tähän. Ja tässä on se, mikä nyt tämä kuljetusasennus, eli avantovaihtossa, niin tuossa on lukitaan ja käännetään tuohon. Tätä voidaan nyt vetää tänne paksummalle lihasohjalle, niin se kestää siinä paremmin kulkiessa. Eli nyt lähdemme vaihtamaan avantoa. Ja onkin kulkee tuossa mukaan. Nyt että sitten tää oli tässä. Ja siinä näitä